enintään 20 000 euroa tienanneet ja 20 enintään 35 000 euroa tienanneet. Lähtö ajetaan käsiohjelman mukaisena ja osallistujat lähtöpaikalla polttiringissä. 5-7-5 kohde, toinen totonille kohde, troikkalähtö, kavioliikalähtö. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö on hyväksytty ja kiritykseen laukkaa numero 11, Hymyn Virne. Laukka on todella pahaa, se jää kärjestä todella kauas. Laukat numeroille 3, Eko Salama, 4, Virittäjä ja laukka myöskin numeroille 7, Pantera. Ensimmäisen karteeseen mentäessä. Johtoon avaa 6 Lennätsiä ja rinnalle iskee 2 Hetkuu. Sitten Virittäjä on kolmannella radalla, hakeutuu nyt toiseen ulos. Toiselle vaihtoi suoraan startista 1, Pate Pollea. Sen eteen pääsee nyt kolmannelta laskeutumaan 14 Maisteri Jutila, Pate Pollea haparoi. Menettää hiukan asemiaan, sen takana kauemmaksi valahtavat myöskin 8 Cupido ja 15 Lumetta ja sitten laukkaa kolmannelta uudestaan numero 3 Eko Salama, ulkoa eteenpäin 7 Panthera, joka on nyt räväkästi kolmatta rataa pitkin kohti kärkiä. Laukka numero 1 Pate Polle ja takasuoralla. Puolikkaan väliaika 29.5, 2 Hetku on siirtynyt johtoon, 6 Lennätsiä seuraa, 7 Panthera kolmannen radan kautta nyt toisen radan veturiksi, kun taustalla tulee laukkoja. Siellä 1 Pate Pollea laukkaa uudestaan, 8 Cupido laukkaa myöskin ja näin kärkiporukka jo kohti etusuoraa. Sisällä kolmantena 5 HV Turex, neljäntenä 9 Larvan Iisu, viidentenä sisärataa pitkin ravaa 13 Adventure. Toisessa ulkona on Panteran takana 4 Virittäjä, kolmannessa ulkona puolestaan 14 Maisteri Jutila, seuraavina 16 Hilipeä ja 15 Lumetta. Ja näistä välimatkaa, kun 1000 metriä on tulossa täyteen, niin sitä laukkaa Hetku keulasta ja 7 Pantera revittää johtoon. Niin sitten on senkin vuoro laukata, myös Pantera laukkaa uudestaan. Kilometrin väliaika 28.4, takajoukoissa lähtevät numerot 3 Eko Salama ja 10 Virin Urho tavoittamaan edelle menevää porukkaa, mutta matkaa kärkeen on tosi paljon. Hylätään numero 7 Panthera liiat laukat. Se otti kolmannen laukan etusuoralla. 12 Viikin kiel on myöskin laukannut ja on jäänyt kärjestä ratkaisevasti. Viimeinen takasuora on avautumassa. Ja se avautuu numeron 6 Lennätsiä jatkaessa johtopaikalla 5 HV Tureksen takana, sitten toista rataa 4 Virittäjä, sen takaa numero 2 Hetku lähtee hyökkäykseen kolmannelle ja paikkaa etusuoran harha askeliaan. Kirissä kolmannella tämän kannoilla on numero 14 Maisteri Jutila ja kolmannen junassa myöskin 13 Adventure 15 Lumetta ja kolmannen 500 väliaika kuuluu 30.1. Ja sitten viimeiselle puolikkaalle sinne näyttää tietä Lappeenrannan ruuna numero 6 Lennätsie. Rinnalle on tullut 2 Hetkuja, kolmatta rataa näiden kupeella numero 14 Maisteri Jutilaa. Rintaman takana 5 HV Turex on neljäntenä, kolmatta rataa 13 Adventure, mutta sillä alkaa olla jo matkaa kärkeen. Välistä tulee toista rataa 9 Larvan Iisu ja hyvin tuleekin, kun Lennätsielle antavat painetta numero 2 Hetkuja, 14 Maisteri Jutilaa. Lennätsie panee vielä sisäradan turvin kampoihin, mutta ei nyt mahda mitään. 2 Hetku hankkii yliotteen. Kolmatta rataa 14 Maisteri Jutila mukaan voittomatsin sen kanssa. Se on Hetku tai Maisteri Jutila, joka voittaa talvikupin finaalin. Sata jäljellä Hetku johtaa, mutta vain täpärästi. Maisteri Jutila tulee vielä. Hetku vastaan Maisteri Jutila. Maisteri Jutila vastaan Hetku. Ja maalissa on Hetku ja Heikari. Viimeiset 500 metriä. 10. lähtö esittäytyy 10 minuutin kuluttua.
Lärävoittajaksi vahvistetaan numero 2 hetkutuloksella 28,9. Tältä saapuu esittäytymään Vermon talvikupin finaalina voittajavaljakko Kylmäveri Oriden ja Ruudien osalta. Numero 2 Hetku ja Marko Heikari. Ja Kouvola juhlii jälleen. Heikari on voittajan valmentaja ja ohjastaja. Anu Toivakka Venho on Hetkun omistaja. Hoitaja puolestaan Kiia Heikari ja Ari ja Kaisa Turi ovat kasvattaneet tämän Hetkun. Hetku on urallaan kertaalleen voittanut 75 lähdön, se tapahtui 2 vuotta sitten helmikuussa Mikkelissä. Ja täällä Vermossa Hetku on juhlinut urallaan nyt 3 kertaa, eli 5 voitosta 3 on peräisin nimenomaan täältä maamme pääradalta. Mahtava esitys tänään. Etusuora laukkakaan ei estänyt Hetkua kiertämästä uudestaan kärkeen ja 10 000 euron arvoiseen ykkössijaan 8-vuotias Heporin poika Hetku. Iloisia ja onnellisia tunnelmia seremonia paikalla. Voittajaa on onnittelemassa Raviradan toimitusjohtaja Heikki Häyhä ja Vermon Raviradan hallituksen puheenjohtaja Mikko Salminen. Täällä on rakkaat ystävät aikamoisen suuria tunteita, nimittäin Hetkun taustavoimat ottaa kaiken ilon irti. Talvikap-finaalin voitosta jutellaan kohta Kiian ja Anun kanssa, mutta aloitetaan Marko sun kanssa. Minkälainen sun fiilis on? No, tosi hieno. Eihän siinä mitään. Nämä on hienoja lähtöjä ajaa ja vielä kun voittaa, niin eihän tämän parempaa ole. No, aika värikäs oli lähtö. Mitäs se teidän kannalta lähti etenee? No, meidän kannalta lähti kaikki hyvin, että siihen asti meni ihan oikeastaan paremmin kuin odotin, että päästiin heti keulaan ja siihen asti, kunnes sitten tuli laukka, että se yllätti ja pelästytti tietysti, mutta onneksi hevonen oli niin hyvä, että se pystyi korjaamaan senkin. Niin ja lopussa piti sitten vielä sitkeästi pintansa. Kyllä, tämä on tosi sillä lailla hyvä hevonen, että se ei vieläkään osaa mennä ihan tosissaan ja silti se niin kuin tekee hyvin töitä, että se ei vaan päästänyt Moilasta ohi sitten siinä lopussa. Nyt on talvikap-finaali korkattu ja 10 000 tikulta haettu, niin miten arvotat omalla uralla tämmöisen voiton? Tiedän, että Hetku on teidän porukalle erityisen tärkeä hevonen. No, kyllähän tämä menee ihan kärkijoukkoon voitoista, mitä on voittanut, että kun se tulee oman tallin hevosella ja kaikkien niiden vaikeuksien jälkeen, mitä tämän hevosen kanssa on ollut. Että kiitos Anulle siitä, että on jaksanut uskoa hevoseen, niin kuin mekin ollaan uskottu, että kun terveystilanne vaan on hyvä, niin tämä on oikeasti hyvä hevonen. Onnea, Marko. Kiitos paljon.
Otetaan sitten Anu Toivakka-Venho vielä jututettavaksi. Täällä yleisörinteessä oli melkoinen meininki, kun lähtö tuli maaliin. Täällä oli kannustusjoukot paikalla. Nyt on vähän ehkä syke tasaantunut, mikä on fiilis. Ihan käsittämätön, siis, koska tämä ei ole niin kuin helpoimman kautta mennyt, että nyt ollaan sitten tässä. Ja tässä nähdään se Marko ja Kiian tekemä työhevosen kanssa, että ihan timanttista. Hetku on aika hieno hevonen ja tärkeä teille. No on, tähän liittyy niin paljon sellaista kaikkea muuta elämän murhetta, että silloin kun Hetku rupesi pärjäämään, niin mun äiti oli just sairastunut vakavasti ja silloin hän sanoi, että iloa tulee nyt siitä, kun Hetku pärjää. Ja sitten tuli koronatauko, mun äiti kuoli ja hevonen vaivaantui. Ja mä ajattelin, että no, se pärjäs silloin, kun sen tarvii. Mutta että nyt sinne pilven reunalle, että kyllä me täällä pärjätään. Kovasti onnea. Kiitos. Ja vielä Kiia Heikari hoitajana haastatteluun. Tärkeä rooli Hetkun elämässä. Tämä on ollut tunteikas voitto koko porukalle. Minkälainen on Kiian päällimmäinen fiilis? No aika sanaton kaikin puolin. Minkälainen Hetku on työkaverina? Se on ihan mahtava kaveri, että se on rauhallinen ja hyvä ajonen ja sille käy oikeastaan kaikki. Että tosi kiva. No 10 000 tästä tilille ja talvikap-voitto, niin mahtaa tuntua kyllä tosiaan erityiseltä. No tuntuu varsinkin kaikkien näiden ongelmien jälkeen, että ihan uskomatonta. Ja tämä on kyllä hieno tunnelaji, niin kuin teistä kaikista näkee. No on joo, siksi tätä tehdään. Onnea koko porukalle. Kiitos. Nyt on 1,5 minuuttia aikaa esittelyyn. Ravien 10. lähtö. Otetaan tulojärjestys äskeisestä 2, 14, 9. Maisteri Jutila 2, Larva Niisu 3.